Voittoa tavoittelematon Initiatiiva-säätiö on toteuttanut lukuisia sosiaalisia hankkeita. Yksi niistä on nimeltä Vähälukuisten kansojen pitkä historia, Vepsäläiset. Venäjän presidentin kulttuurialoitteita edistävä säätiö on myöntänyt hankkeelle tukea. Sen yhteydessä eri alueilla ja piireissä on pidetty lukuisia Vepsäläinen Savet-filmin näytöksiä ja Vepsäläisen Noit-musiikkiyhtyeen esityksiä. Menneenä viikonloppuna luova tapaaminen järjestettiin Soutjärvellä. Pyhäpäivän Soutjärven kulttuurpirtis kiersi rahvas. Täge adivuodintiaht neetsel päiväl oli valmitut mielentartoinen program. Esmei kaikille tulnusille osutadihi Vepsäläinen Savet-film. Se oli tehtud 12 vuotta tagasi, no on aktuaalinen nykydehi sai. Filmas tarinoitas Vepsän rahvahan historian polhe, sen problemoish da holish. Filmas võib nägistada tietäbit vepsläiset, čomit tahuit Vepsän maal. Filman osutan tuli tehtud projektan Abul. Sen tegijad vedibaju viš mugost vastust Karjalanda Питеринаган Кюлиш Далидноиш. Мы хотели привлечь внимание подрастающих. Me tahtoim kingitada rahvahan homaitus neetshi temaha, da meelditöitä lapsit. Me tahtoim sanuda, missä kaikutsili pidaptieta itse juuret, pidaptieta itse maan historiat. Vepsän rahvahan historii neetsom kogunaisen Venäjän historii. Paitsi filmat tulnud adivat kundliba nykytäigalist vepsläst muusikat, mittust esiti Noit Group. Очень рады мы сегодня гостям, неожиданно приехали. Olen ihastusis vastata adivoit Tämbei. Film tuli Melhe. Mina aigimbaki katsoin filmoit Vepsän rahvahan polhe, no neetse film lues tuli Melhe. Muusik mugažo oli lues Tšoma. Очень интересный фильм. Раньше таких фильмов вообще не смотрела. Mini tuli Melhe neetse film, lues mielentartoine. Mugužit aigimba mina en katsunud. Tuliba Melhe muzikantatki, pajutama lues Tšomat. Мария Шашина, Матвей Кипрушкин, Дмитрий Хамбир, Вестит Карела, Шолтьярд Посад, Энни Жреум.